Tervetuloa tosiaan mun uudelle videolle. Tervetuloa mun uudelle videolle. Tää kanavan nimi on Epicgamer YKKK. Tosiaan suosittelen tilaamaan ja tykkäämään tästä videosta. Eli tänään mä opetella mitä voi laittaa Minecraft ilmaiseksi. Se on tosi helppoa. Usein siinä pitäisi tarvii jaavan sen joku ihme jutun. Mutta tähän ei saisi eli tosiaan. Niin idea on vaan se, että sä tokas mä juo. Sitten tää loppu. Täytyy pitää veliä, mä oon lisässä juontava. Eli siis me tässä lainen, mä oon vasta seisänne. Copy-pastaatte tän linkin, minkä mä niinku pistin. Niin sinne deskiin, niinku deskiin, aika niinku selkeä. Näitä media filesiä. Täällä on Minecraft. Mikä se oli? Eli tosiaan tää on tosiaan täysin turvallinen. Eli tää on 200 KB, eli aika mulle pitäisi varmaan mennä. Eli painakaa tossa. Download. Otettakaa tonkia kanssa lotoon. Niin. Otetellaan. Ravvi. Mitä? Säilytä. Otettakaa. Sitten otetaan vaikka tosta. Noin. Pistää se vaikka työpöydälle. Ja tosiaan WinRARin semmosen, kun WinRAR, te tarvitte tosiaan varten, siihen kun on linkki deskissä. Se on aika tärkeä olla WinRAR. Niin, se auttaa aika hyvin tekemiseen, kun tää on tosiaan .rar-faili. Niin, extract here. Odotelkaa. Menee jonkin aikaa. Sitten menee tänne. Niin. Tää on kaikkea muuta mahdollista, mutta painotaan vaan tosta Minecraft Launcher Application. Tässä voi mennä jonkin aikaa. Painotte vaan ylös. Ja sitten odotat, että se aukeaa. Jotain tapahtuu. Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä? Ei se näin pitänyt kai, tässä pitäisi auto sellainen niinku Minecraft, niinku launcher semmonen. Launcher, en tiedä. Mitä tää lakittaa? Mitä tapahtuu? Haloo? Hei, voi... Hyvä. Mitä tapahtuu? Looking off. Hyvä. Se sammuu. Okei. Mitä tapahtuu? Please wait. Okei. Ur next. Mitä? Ur next. Vesauksesta. Mä en... Mitä? No, katsotaan sisään. Jotain tapahtuu äsken. Mä en oikein tiedä mitä. Mutta yritetään. Niin, tosiaan. Eli nyt aloitan tämän mun koneen uudestaan ja sitten yritetään avata uudestaan. Se tuli myös jotain vikaa. Tuota ei toiminut sen kuuluu. Toimia siis ihan vain kun sä painat tosta. Odotellaan. Welcome. Tässä on mitä welcome? Se on kun mä pääsin se joku niinku tää lataa mun tietoista ja toi niinku lataa tai jotain sellaista. Oh. Personal settings, mitä? Settings saa personalisesti, mitä? Mitä tapahtuu? Jos mä en näe mitä? Miksi pistää musta? Vähän tää musta. Mitä vitsi? Mitä hitsi? Mitä vitsi tässä nyt tapahtuu? Haloo? Miksi mä en näe mitä? Nyt tehtäväpalkki. Tai mikä tää on? Työpalkki tai joku semmoinen. Miksi mä en näe mitä?
Talkittaa. Ei sen tässä pitäisi näyttää. You are next. Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä työpäätä tapahtuu? Apua. Mikä tapahtuu mitä? Aukeaa mikä? Tää pitää olla Free Minecraft. Sanon tätä testattaa aikaisemmin. Tekisikö ne iskän testaa? Miksi se... Mitä tapahtuu? Miksi se tää toimii? Mikä tää on? Eikö tää... Ottakaa Minecraftin kanssa kuva on? Tää tommonen. Mitä tapahtuu? Windows Explorer. Mikä tuo? Mäsiä. Talkittaa. Sulje se! Mitä tapahtuu? Mitä täällä on oikein? Mitä tää ikkuna on tuolla? Bun avau. Mitä tapahtuu? Minä en pysty tekemään mitään. Apua. Not responding. Tässä on joku ongelma. Täytyy varmaan mennä kysymään mun iskalta, jos uskoorias, että... Mitä tapahtuu? Mitä lagittaa? Mitä lagittaa? Se ei toimi. Tässä tapahtuu run avol. Jaa, ei tämmösiä kuuluisi tulla Minecraft-lasauksessa. Ja mistä se käynnisti tässä uudestaan? Mitä? Toimi. Nyt loputtaa. Okei, lopetan tämän videon nyt varmaan tähän. Mä menen kysyä iskalta, jos on voisi korjata se jotenkin. Tää on ihan rikki tää mun kone. Toisaalta kyllä mä rataisin Free Robloxinkin. Niin ehkä sekin selittää, mutta... Mun täytyy mennä kysyä mun iskalta, jos korjassa. Heippa. Mä menen kysyä siltä. Kiitos, että katsoitte ja tykäskää, jos haluatte Free Minecraftin. Tosiaan tässä 40 ladattiin, mulla meni jotain pieleen, joten mä en se ihan niin muuta. Kyllä se taisi toimia se linkistä, kokeilkaa te. Mä menin kysyä muiskalta, jos olisi hoitaa. Okei,